Tervetuloa päivän peleihin. SM-liigassa ollut täysi tohina päällä joulun pyhien jälkeen. Ilkka, jos katsotaan isommassa kuvassa tämän hetken tilannetta, mitkä joukkueet siellä pomppaa sinun silmään positiivisessa mielessä? No ensimmäisenä tulee mieleen peli kans, että mulla on ollut vähän semmoinen tunne koko syksyn ajan, että toi joukkue on pelannut paremmin kuin toi sarjasijoitus antaa ymmärtää, koska siellä on ollut tosi paljon semmosiakin tappioita, missä peli kans on ikään kuin hallinnut peliä, osassa jopa dominoinut, se ei ole kääntynyt maaleiksi, mutta nyt kun sitä joukkuetta on systemaattisesti kauden aikana vahvistettu, sinne on tullut Antti Tyrväistä, Justin Hotsmania, viimeisimpänä Mikko Kousaa, niin sinne on tuotu tämmösiä elementtejä, jotka pystyy siihen pelaamiseen tuomaan murtavaa toimintaa ja peli kanssa on koko kauden pystynyt jauhaan pitkiä hyökkäyksiä, pystynyt pysymään erittäin hyvin kiekossa, pystynyt viemään ottelua tai peliä kiekolla, niin sitä kautta tämä kääntyy väistämättä ennemmin tai myöhemmin myös tuloksiksi ja uskoisin, että peli kanssa on kevätkaudella erittäin vaarallinen. No onko joku sellainen joukkue, mitä vedolujen tulisi välttää, että sen joukkueen voittoa ei kannata pelata? No kyllä, kun miettii tuota sarjan peräpäätä, niin kyllä siellä Saipa on se kaikista epätodennäköisin nousija tällä hetkellä, että siellä on tietyillä osastoilla vaan rekrytointi nyt epäonnistunut ja liian moni pelipaikoista on tämmöisen toivotaan hankintojen tai toivotaan pelaajien hallussa ja se kilpailukin on sitä kautta ehkä vähän liian pientä siellä ja vaikka se pelitavallinen prosessi on ollut luontevaa jatkumoa Pekka Tirkkoselta Ari Santaselle, niin tuossa tämmöisessä ikään kuin vauhtilätkässä, mitä Saipa pyrkii pelaamaan nopeasti pystysuuntaan tämmöistä ikävää paineistavaa lätkää, niin siinä se yksilöiden laatu vaan määrittää aika paljon. Eli jos siellä edes sanotaan puolikentällistä puhumattakaan, että jos koko kentällinen on tämmöisiä vähänkään vajaita palasia, niin kyllä se voittamisen yhtälö vaan vaikeutuu erittäin merkittävästi. No tuossa taustalla näkyy perjantain supermoniveto, jossa lisärahaa 4 oikein voittoluokassa 40 000 euroa. Silmiin pompsahtaa tuo ensimmäinen peli, eli Tappara Kärpät. Molemmat viime vuosina totuttu näkemään korkealla. Nyt on vain toinen. Miksi toinen ei ole? Niin, no sitähän tässä on syksyn mittaan käyty, eli jos miettii Tapparaa ja Kärppiä, niin 2010-luvun selkeät menestyjäorganisaatiot, voisi jopa puhua, no ei nyt varmaan molemmat voi dynastioita olla, mutta molemmat tämmöisiä minidynastioita, eli Kärpät ennen tätä vuotta 2 mestaruutta, 1 pronssi, Tappara ennen viime kauden mestaruutta 3 kertaa finaaleissa putkeen häviävänä osapuolena. Ja molemmat oikeastaan, minkä takia he on ollut SM-liigan kestomenestyjä, niin siihen löytyy syyt. Siihen löytyy tämmöinen tietty pelitavallinen prosessi ja löytyy tämmöinen tietty urheilullinen prosessi. Eli molemmissa on tehty huippupelaaja ihan NHL:ään asti ja molemmissa myös vahva kollektiivisuus on määritellyt sitä pelaamista kahteen suuntaan. Tappara on jatkanut ihan selkeästi sillä tiellä, siellä ei ole vaikka Patrik Lainetta ja Kristian Kuuselaa kumppaneita lähti sieltä pois, niin ei ole tullut heilahdusta. Päinvastoin se on melkeinpä kehittynyt vaan se tekeminen. Ja esimerkiksi tehtyjen maalien määrä on vaan kasvanut, vaikka 102 kovinta pyssyä lähti. Niin se kertoo paljon tästä Tapparan prosessin laadusta. Kärpät taas päätyi Lauri Marjamäen lähdettyä Leijoniin niin heittämään koko sen prosessin romukoppaan. He palkkasivat tilalle Kai Suikkasen, joka ei ole urheilullisen prosessin vaalijana, pelitavallisen prosessin vaalijana missään nimessä Lauri Marjamäen verone ja oikeastaan monissa asioissa jopa vähän vastakohta Marjamäelle, varsinkin pelitavallisissa asioissa, niin se on näkynyt Kärpissä ja se on ollut hyvin vahvasti nyt parin kärkiyksilön, lähinnä Lasse Kukkosen, Mika Pyörälän varassa. Nämä kaksi pelaajaa omalla henkilökohtaisella panoksellaan on ratkaissut tai kääntänyt niin monta pistettä Kärpille jo tämän syksyn aikana, että sen joukkueen sarjasijoitus olisi selkeästi paljon heikompi ilman näiden kahden pelaajan panosta. Siellä on tullut lisäksi paljon epäonnistuneita rekrytointeja, jotka on tietenkin osaksi epäonnistunut sen takia, että tämä pelitavallinen prosessi ei ole tukenut enää sitä menestymistä niin hyvin, mutta toisaalta nämä Pyörälän Kukkosen esimerkit näyttävät, että jos siellä on sydän mukana, kaikki toimii, niin kyllä niin kuin individuaalisellakin panoksella jonkin verran pystyy paikkaamaan. Kovin moni siihen ei ole vain tuossa joukossa pysty. Kiitos paljon Ilkka näillä eväin kohti illan liigakierrosta.